Moikka kaikille. Tämä on semmoinen koevlogi. Meillä on suunnitelmassa lähteä lokakuussa 2025 Suomen talven loskasäitä pakoon, ajaa halki Euroopan, määränpäänä Costa del Sol, aurinkorannikko. Me olemme tällä hetkellä mökkimme huudeilla. Hartolasta lähdettiin ajamaan. Mikäs tämä nyt onkaan vaari siellä? Päijät-Salo. Päijänteen kansallispuisto Päijät-Salo. Päijänteen kansallispuisto Päijät-Salo. Pieni talvipatikointi tehdään täällä. Tykätään patikoinnista, se on meidän yhteinen harrastus ja etelän matkat yleensä on aika pitkälti pyhitetty tämmöisille etelän seudun patikoinnille. Tällä kertaa ilman lunta. Tällä kertaa täältä koeotos. Mitenkäs mä saan ton vaarin tuolta myöskin kuvan siellä. Noin. Eli meiltä saattaa ilmestyä, jos kaikki suunnitelmat toteutuu, niin sitten lokakuun 25 jälkeen silloin tällöin matkastamme aurinkorannikolle ja sieltä olemisesta sitten videon pätkiä. Mutta tällä kertaa terveisiä täältä. Nyt on maanantai 6. päivä tammikuuta 2025. Hyvää loppiaista kaikille. Moi moi!